itseänsä näihin No pari peliä itse käynyt 1 sekuntia ne loppuu, et ei niitä mun mielestä varmaan viimeisen pelivaroa, mutta 2 viimeisen 10 sekuntia sillä ei ollut aika joten noista 2 vuodesta on ottanut opettua, niin ei ota mistään, että ei sitä pidä tehdä monta samaa hyvää, mutta ei me sitä silloin miettiä.